Very, very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta täältä etelästä. We are sending you this autumn greetings. We still have dark here in the morning at this time. What is, after the very light summer, it's always a new experience once again when we are going ahead towards the darker times here in the north. Täällä Pohjolassa todellakin nämä aamut ovat vielä pimeitä. Valoisan kesän jälkeen se on aina tuo uudelleen orientoituminen. So welcome into our Ask project. Tervetuloa Ask-projektiimme. And Thursdays we have the meditation of the reappearance of the Christ and preparations for that. Ja aina torstaisinhan meillä on tämä Kristuksen jälleen tulemisen valmistamisen mietiskely. We are not reading at the moment from the book of the reappearance of the Christ. Emme lue nyt tällä kertaa kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen. But we have to turn our conscious minds now towards what is happening around us. Mutta meidän tulisi kääntää tietoinen mielemme katsomaan, mitä tapahtuu. In the end of this meditation, we have just a short, a little reflection about the situation in United States, and that's why using the Great Invocation number 2. So in the end of this meditation, we will have that.
Ja tämän mietiskelyn lopulla meillä on pieni katsaus tuohon pohdiskeluun, mitä tapahtuu Yhdysvalloissa. So let us have everything in our minds, reflect what is going on in your own country, what kinds of fights there are if you think about the forces of light and the forces of Christ, and then the forces of materialism. Because these two different types of ways related to human evolution, they are really rampantly fighting with each other. Nämä kaksi erilaista tapaa taistelevat nyt kerta kaikkiaan keskenään. Let us remember one important thing about the new group of world servers. This group is the most important group in humanity. This group is the one which has the great responsibility to prepare the way for the Christ and also help in this transition time. Tämä ryhmä on se, jonka erittäin suuri tehtävä on valmistella Kristukselle työtä ja auttaa tässä vaiheessa, jossa ihmiskunta menee läpi näiden valtavien haasteiden. And the members of this group, they are from all sides and stages in human evolution. Nämä ovat kaikista eri ihmisryhmistä ja ovat kaikista eri ihmiskuntataustoista. What is uniting this group? It is this ability to respond to the future. Se on tuo tulevaisuuteen kykenevä vastaus, joka erottaa tai yhdistää tämän ryhmän. These members, they have like ability to see through these old patterns. On ikään kuin tämä ryhmä näkee läpi näiden vanhojen ohjelmien. One of the remarkable signs of that is that ability now to put away the ancient fights where it is based upon revenging what has done to me. I will revenge now, and I have the right to revenge. There has now grown the ability to understand that this way it will never end. We have to find totally new methods to go forth together. Tämän ryhmän jäsenet eivät pidä mielessään, että nyt, koska minulle on tehty jotain, niin minulla on oikeus kostaa siitä, vaan nähdään, että tällä tavoin ei ikinä mennä eteenpäin, vaan nyt meidän täytyy löytää uudet keinot mennä yhdessä eteenpäin. So now when we have these on political arena all kinds of debates, debate is a good thing when it is a real debate. We are allowed to debate, and that is how we are developing our ability in our minds and use our minds all the time more and more potent ways. Taistelu tai väittely ei ole koskaan huono asia, sillä se opastaa meitä käyttämään mieltämme oikealla tavalla, mutta puhumme oikeasta väittelystä. This was an art in ancient Greek. Tämä oli muinaisessa Kreikassa todella taiteen laji. And now I am also talking about that not one can use one's mind high sophisticated ways in debate, but we are talking about the debate which is like how the soul is bringing forth the arguments which are based upon truth. Me emme puhu siitä, että osaa hienostuneesti käyttää mieltä ja manipuloida siinä mielessä, vaan se, että millä lailla sielu tuo tosiasioita. The Buddha is talking about the right memory, right speech,
right use of mind. So all of this is related in the real debate, and that is where we should be going, because it's not bad that we have diversity, but this will behind it, which is unifying, and the consciousness which is unifying us, that we try to find the best way. And that's why it is an art to bring forth all this which is in balanced situation and in relationship, imbalanced relationship, to bring them into harmony. And that is how the mind should be used at the moment, that we will bring into harmony. And that is the impulse of the Christ consciousness, that it can see and will bring into harmony via finding a real solution. Ja niinpä käyttäen Kristustietoisuutta tuomme kaiken, mikä on epätasapainossa, tasapainoon. So we will try to have that attitude in us. Me pyrimme pitämään tätä asennetta itsessämme in these turmoils, political turmoils. But let us remember, when DK was criticizing, or hierarchy was criticizing, in the time when Kansi didn't take sides. So that was considered in that moment, like not enough responsible action. Haluan muistuttaa siitä, että kun Gandhi ei ottanut tavallaan puolta, niin hierarkia ei katsonut tätä lämmöllä, sillä tuollaisissa tilanteissa meidän täytyy nähdä, kummalla puolella seisomme. So we have to now all of us see on which side we are really standing and which side we are emphasizing, remembering that it is not based upon money that we are supposed to make our decisions, that if this and that group is not getting money, it is about how we are bringing forth the soul values. Tällä hetkellä meidän täytyy nähdä, että millä lailla tuomme valinnat esille. And sometimes it is that we have to go through the time of sacrifices. We always have to remember that we have karmic debts to pay, and that's why just following the money is not the right way at all to find what we should be thinking. Meillä on karmisia asioita, joita meidän täytyy maksaa, ja sen tähden ei ole oikea keino, että me vain katsomme rahan pohjalta. And also we are not going against individual people in our minds. Somehow we have to see that everyone belongs karmically into the situation. Me emme voi käydä ihmisyksilöä vastaan. Meidän täytyy nähdä, että jokainen jollain lailla kuuluu tähän karmiseen tilanteeseen. And this will make our minds to develop. Ja tämä saa meidän mielemme kehittymään, because then it is a totally different level where we have to go. But we have to take sides. Are we now standing with the energy, with the directives from the Christ, from Lord Maitreya? Mutta tässä meidän kuitenkin täytyy ottaa valintamme, että seisommeko me nyt Kristuksen joukoissa ja hänen Kristustietoisuudessaan. And it is not easy, ja se ei todellakaan ole helppoa. And we are now talking about this few years left, and we have to energetically, behind the scenes, behind our outer performance,
the inner performance has to stand now steadily there and firmly. So we do not have possibility at the moment to let any lower thoughts to escape. Ja meidän täytyy nyt oppia se, että me emme anna minkään alemman mielen karata. Ja se, että meidän esityksemme tulee olla samalla lailla sisältä, kun se on ulkoa ja päinvastoin. So let us put ourselves under the magnifying glass and study really ourselves. How do we stand in this moment of human history? Pankaamme itsemme nyt suurennuslasin alle ja katsokaamme, että millä lailla me todella seisomme tässä ihmiskunnan tilanteessa. So having all of this in our minds, we will go into meditation, ja tämä mielessämme menemme mietiskelyyn. So let us breathe white light. Hengitkäämme valkoista valoa, drawing that light from the soul. Vetäen tuon valon alas sielustamme. And thus aligning with the light which is coming through the Christ. Ja siten virittäytyen valon, joka tulee Kristuksen kautta. We align with our co-workers, virittäydymme kanssatyöntekijöihin in horizontal level and all the workers of light ja kaikkiin valotyöntekijöihin. In this great movement towards the future, tähän suureen liikkeeseen kohti tulevaisuutta. And then touching in our minds, now shortly with our triangle work ja koskettaen mielessämme kolmiotyötämme. And in our triangle work, we are building the new conditions on earth, because that is changing the etheric body of earth. Virittäydymme kolmioihimme tuohon uuteen tapaan työskennellä, joka muuntaa planeetan auraa, sen eteeristä rakennetta. And we try to learn something where we are now rehearsing to give our own will away. Me myös harjoittelemme sitä, kuinka antaa oma tahtomme pois. Christ was saying in Getsemane, not my will but thine be done. Kristus sanoi Getsemanessa, ei minun tahtoni vaan sinun. Align with that kind of attitude. Virittäydy tuohon asenteeseen. Ei minun tahtoni, vaan sinun tahtosi tapahtukoon. Stage 1, vaihe 1. Formulate clearly to yourself in your own words the answers to the following questions. Muodosta nyt selkeästi omin sanoin itsellesi vastaus seuraaviin kysymyksiin. As a member of the new group of world servers, what is
your specific fixed intention at this moment of dedicated contact with your soul. Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä tällä hetkellä on sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi sellussasi olevassa omistautuneessa yhteydessä? Two, question yourself. Is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention as far as I am permitted to know it? Kysy itseltäsi. Onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa siinä määrin, kun minun on siitä sallittu tietää? Three, have I in my own personal daily life earned the right because of definite effort and not so much because of success to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? Stage 2, vaihe 2. Now in the light of the soul, let us say with emphasis the following mantra. Ja nyt sielumme valossa lausukaamme seuraava mantra nyt ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta.
Stage 3, vaihe 3. Visualize the world situation as best you can, and in terms of your major world interest, and with what knowledge of world affairs you may possess. Visualisoi maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And try to turn in the quality of that vibration. Ja pyri tunnistamaan tuon värähtelyn laatu. And here and there, points of brighter light where members of the new group of servers and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailmanpalveluiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. What is the quality of that light? Ja mikä on tuon värähtelyn laatu? And now visualize, through the creative imagination, the vivid light of the hierarchy. Ja nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen visualisoi hierarkian elävä valo. What is that quality of that light? Mikä on tuon valon laatu? See it streaming towards humanity. Ja näe sen virtaamassa kohti ihmiskuntaa. Slowly merging with the light which is already in humanity. Hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And let us say the first stanza of the Great Invocation. Ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin. Palatkoon Kristus päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Nyt pohdiskele Kristuksen jälleen tulemista.
we realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still this same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Pohdiskele nyt ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. And let us remind ourselves. Palauttakaamme mieliimme. The question, for what period of time must we endure, struggle and fight? Minkälaisen ajanjakson meidän tulisi kestää, kamppailla ja taistella? The reply comes with clarity. The Christ will come unfailingly. Vastaus tulee selkeästi. Kristus tulee aivan varmasti. 1. When a measure of peace has been restored. Kun tietty määrä rauhaa on saatu aikaan. 2. When the principle of sharing is at least in process of controlling economic affairs. Kun jakamisen periaate on vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. And now 3. And when churches and political groups have begun to clean house. Kun kirkot ja poliittiset ryhmät ovat alkaneet siivota toimiaan. Then he can and will come. Silloin hän voi tulla ja tulee tulemaan. Then the kingdom of God will be publicly recognized and will no longer be a thing of dreams and of wishful thinking or orthodox hope. Ja silloin Jumalan valtakunta tulee julkisesti tunnustetuksi, eikä ole unelmien, toiveiden ja oikeaoppisten toiveiden asia. Let us say now the second stanza. Ja toinen stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Vedätkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Let us realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will.
Oivaltakaamme, että siinä määrin kuin kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. Third stanza ja kolmas stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Let us now consider practically what we could be doing in the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt niitä käytännön toimia, mitä voisimme tehdä tulevalla viikolla edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. Remember that you are part of a group of working forerunners who are called at this time to act and to do their part in the plan. Muista, että olet osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää, jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osansa suunnitelmassa. So in a few minutes' time, let us now ponder upon the next coming week and make our plans. Nyt muutaman minuutin ajan pohdiskelkaamme nyt tulevaa viikkoa, mitä voimme tehdä. Two minutes silence ja 2 minuutin hiljaisuus.
Let us now respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Let us commit ourselves in His name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. And let us say together, sanokaamme nyt yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And now the extra thing, ja nyt tämä ylimääräinen. Let us see us standing in the sacred circle of brothers and sisters. Nähkäämme, että seisomme sisarten ja veljien pyhässä piirissä. Let us align with the triangle of destiny, of humanity. Virittäydy nyt ihmiskunnan kohtalon kolmioon, which is held by United States, Great Britain and Russia, joka muodostuu Yhdysvaltojen, Ison-Britannian ja Venäjän kautta. Whatever happens in these countries, it is having always a global effect. Mitä tahansa tapahtuu näissä maissa, sillä on globaalinen vaikute. The election in United States is now taking place in a few weeks. Nyt tuo presidentin vaalit ovat Yhdysvalloissa muutaman viikon päästä. And this president who is going to be directing us in United States through the last years of the Forerunner has a world impact. Of course, United States has always, but it is a especially important time. Ja tuo presidentti, joka johtaa sitten läpi edelläkävijöiden ajan loppumisen, sillä on suuri planetaarinen merkitys. Yhdysvalloilla aina on, mutta erityisesti nyt. That's why all these forces are fighting. Ja juuri sen tähden kaikki nämä vallat taistelevat. Very firmly let us stand in that consciousness. Let thy will, but mine be done. Siinä valinnassa tapahtukoon sinun tahtosi,
ei minun. Imagining that we are standing in this sacred circle, the Christ in the center. Näe kuinka seisomme pyhässä piirissä ja Kristus sen piirin keskellä. And we direct our spiritual demand invocation into those ears of the great ones who are directing the races. Me käännämme henkisen tahtomme, vaatimuksemme kohti niitä olentoja, jotka johtavat rotuja. The great invocation number 2. Let the lords of liberation issue forth. Let them bring succor to the sons of men. Let the rider from the secret place come forth, and coming save. Come forth, Almighty One. Let the souls of men awaken to the light, and may they stand with massed intent. Let the fiat of the Lord go forth. The end of woe has come. Come forth, Almighty One. The hour of service of the saving force has now arrived. Let it be spread abroad, Almighty One. Let light and love and power and death fulfill the purpose of the coming one. The will to save is here. The love to carry forth the work of is widely spread abroad. The active aid of all who know the truth is also here. Come forth, Almighty One, and blend these three. Construct a great defending wall. The rule of evil now must end. And now, for closing, we will sound again the sacred word Om very consciously 3 times, dedicating our threefold personality to the work of preparation. Lausumme nyt Om 3 tietoisesti antaen kolminaisen persoonallisuutemme Kristuksen tulemisen valmistamiseen. Thank you, dearest friends. Kiitämme, rakkaat ystävät. Thank you for your participation and for your presence. Kiitämme osallistumisestanne ja läsnäolostanne. Today in the evening 5 p.m. GMT we have the identify as being broadcast web Zoom, and then tomorrow we have a webinar
or Zoom? In the morning, the Glamour Zoom no, webinar. Yes. webinar. Oh, we are sorry. We have so many forums at the moment because of these transitions. We try to find the unified method. But anyway, so tomorrow it is the dissipating glamour work and meditation in webinar. Ja tänä päivänä illalla kello 20 on Identify as Being ohjelma, joka on Zoom-lähetys, ja sitten huomenna ihmisten ja ihmiskunnan harhojen hävittämisen mietiskelu- ja keskustelufoorumi on taas webinaarissa. So we invite all of you to come along with us and let us stand firmly together in unified will and determination to bring forth the Christ and His kingdom on earth. Ja seisokaamme siinä tiukassa tahdossamme, että haluamme Kristuksen valtakunnan laskeutuvan maan päälle. So have a beautiful day and night for those who go to sleep, and with new strength we go forth. Ja oikein ihanaa päivää kaikille. Uudella voimalla menemme eteenpäin. Much love, many blessings. Namaste from Finland. Paljon rakkautta ja siunauksia. Ja näkemisiin, kuulemisiin täältä etelästä.